Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin. Edelleen meillä on twistiä, nimittäin meillä on nyt 4 Foodraftin voittoputki, ja niin kauan kun se jatkuu, niin tehdään myös ilman twistiä. Jos meillä sitten viime jakso on joku muu jakso, mikä sinua ehkä kiinnostaisi, niin koko Foodraft-soittelusta tutut videon kuvaukset, sieltä voit niin mennä tsiikaamaan, jos sua vaan kiinnostaa. Lässytykset sikseen, mennään tästä pointseilla. Etä tykkäys tilaa kanava, jos et vielä tehnyt niin, mutta tässä on meidän formationit tälle päivälle. Ja otetaan nyt ihan, mä vaan tykkään 4-3-1-2, se on hyvä formation, niin valitaan se myöskin, miksipäs ei, ja joo, no nyt on kyllä kapteeneja, sen vaan sanon, Toty Messi, mun mielestä ainakin hauskin pelaaja, millä mä oon tänä vuonna pelannut, se on ihan sairaan mukava pelata, ja ihan top pelaaja. En tiedä, onko se on vielä paras, mutta hyvin lähellä vähintäänkin sitä parasta. Tää on kyllä sairaankova, mutta tässä formassa ei ole laitureita. Meillä on tää Inform Striker Bale, mikä mulla ei ole kertakaan ollut draftissa vielä. Ja Inform Luis Suarez. Ja on sit jotkut Isco ja Neymar, mutta ne ei mua kiinnosta ainakaan. Pakkohan mulla tää Toty Messi valita, mutta siis toi Balekin houkuttaisi vaan, koska mä en sitä valinnut, mutta hei. Toty Messi on kuitenkin Toty Messi. Toivotaan, että se Bale tulisi vielä uudestaankin vaihtoehdoksi, olisi kyllä mielenkiintoista. Täällä on Lacazetteja ja Cavaneja. Mulla ei pitkäaikaan ollut Lacazetteja draftissa, mä olisin sen tällä kertaa. Mun mielestä on ihan jees in-game. Ei nyt mikään ihan älytön S, mutta ei missään nimessä huonoka. Ja tuollahan on niinku sen normikortista otsi tuolla Once to Watchilla, mutta näyttää vaan siistimmältä. Toinen strikeri ei olekaan sitten aivan niin hyvä. Ei lähellekään, eli täällä meillä ei ole mitään. Otetaan sitten Bow vaan ratingin takia. Tossa ei ole kyllä mitään, edes vähänkään käyttökelpoista. Kämiksi me saadaan Inform Iskoa tai Erikseniä. Molemmat ihan päteviä vaihtoehtoja. Valitaan kuitenkin Eriksen, koska meillä tuossa valioliika on jo valmiiksi. Vasen CM sitten. Ei tullut totypelaaja ainakaan vielä tähän, mutta meillä on Inform Thiago tai Vidal, Viera, Kovacic ja Bonaventura. Thiago on paljon parempi linkkaajana kuin Vidal. Niin kuin Espanja, se on paljon parempi kuin Chile. Toki on Chilessä esimerkiksi niin kuin Alexis Sanchez, mikä olisi mahdoton myöskään. Se LF-kortti tulee usein, se tonne hyökkäykseen linkkaa vihreällä Lacazetteen, linkkaa Vidaliin. Tossa on muuten ideaa. Enää pitäisi se Sanchez saada. Plus mä tykkään Vidalista paljon enemmän in-game kuin Thiagosta, niin valitaan Vidal. Vidal kuitenkin tosta, no jos se Sanchez tuisi oikeesti, olisi aika hyvä plääni mun mielestä. Ja tänne sitten, vaikka mä en Inform David Silvasta liikaa tykkääkä CM-nä, mä voin tyyli vaihtaa vaikka sen Eriksenin päittäänkin. Eriksen on ihan ok CM-näkin, mutta Silva on nimenomaan muista niinku CAM, eikä niinkään CM. Mut come on 90 rated Silva, en mä tosta voi oikein kieltäytyäkään. Ja sitten viimeinen keskeinen, tähän joku Toty, yes, Kevin. Kevin, paras Toty, mikä tähän olisi voinut tulla, meillä kuitenkin on jo entuudestaan valioliikata. No Kanttekin olisi mennyt joo, mutta Kevinissä on vieläpä toi vihreä linkki David Silvaan. Eli totta kai valitaan Kevin tosta noin, vaihdetaan näitä nyt vähän paikkoja. Tänne se Sanchez, niin meillä alkaa aika kova jengi kasassa. Tähän Kimmich voisi tulla vaikkapa. Okei, ei tuu mitään Bundesliigaa. Meillä on Alves, Florenzi, Sörna, Carvajal ja Meuner. Otetaan Carvajal, Laliika vaihtoehto silmällä pitäisi. Toty Ramos olisi kiva saada ekaa kertaa. No ei tuu Ramosia, mutta tulee Rafael Varane kuitenkin. 85 rated kortti. Tää on loistava toppari, valitaan siis se. Sitten toinen toppari, tähän näin, Kompani tulee, kova. Meillä olisi myöskin tässä Erik Bailly, mikä on ehkä vähän parempi kuin Kompani itse pelissä, mutta come on. Tää kuitenkin linkkaa noilla City-linkeillä paljon paremmin. Antaa muun muassa superlinkin Kevinillä, nyt Kevinillä on full chemistry, niin Kompani on niinku erittäin hyvä linkkeposta, eikä mikään huono pelissäkään, että 66 pace, 85 defending, 84 physical, 6'4". Joo, ei valittamista. Valitaan siis Kompani ja tähän sitten joku kova valioliiga LB vielä, kiitos. No ei mitään valioliiga LBtä. Ei kiitos. Emme kyllä varmaan tarvitse niinku missään skenaariossa mitään näistä. Plus niinku Evrolla on korkein overall, plus jopa ranskalainen niinku tarjoaa, tai siis joku paras maa linkata varmaan. Sitten valitaan Evra tosta noin. Ja Veskaks Toty De Gea. Come on, ei. Kyllä sä pystyt siihen. Kato, se tuli viimeisenä. Team of the Year, David De Gea. Ekaa kertaa meikäläisellä draftissa tänä vuonna. Meillä on nyt jo 3 Totyä. De Gea, Kevin ja Messi. Eiköhän tehdä tästä mun paras food drafti. Ainakin rating-postaus on pakko tulla, jos mä saan vaan Kevin kuitenkin. 187, niin naurettava, kun se kuostaakin on mun korkein rating tähän mennessä. 187, se on naurettavan huono. Mutta tästä on pakko tulla useinkaan. Jos mä saan vaan chemistrin kuntoon, De Gea tästä, ihan must have.
Kevinillä ja Messillä mä oon tosissaankin pelannut jo aikaisemminkin. Täältä nyt tää Vidalia tää Bow pitäisi nyt korvata sille, että saatais niinku kemi kuntoon. Totium Odds olisi loistava oikeeksi CM:ksi ja katsotaan nyt reservit seuraavaksi ja vaikka tänne Falkee ratinginsä puolesta vaan tähän tuotaan parempaa. Toty Marcelo, nyt pitää miettiä. Mä voisin vaihtaa niinku, jos mä saan valioliiga RP, mä voisin vaihtaa niinku päittäinkin. Niinku Varane vasen toppari, Marcelo LB, Kompani oikee toppari ja valioliiga RP. Sitten taas olisi Lewandowski myöskin, joka linkkaisi Vidali, mutta se ei kuitenkaan kemistriä boostaa tarpeeksi. Joten ehdottomasti tuo Toty Marcelo on musta fiksumpi vaihtoehto noista. Ja se menisi nytkin tänne RPX miinus 4 kemistrillä. Venatkaas. Mitä jos mä vaihdan näitä kaikkia päittäin, niin 78 ja... Pidetään tälleen nyt toista, 78 kemistrillä. Mut, ja Carvajalta on, noin, nyt on 83 kemistri. Tää on nyt paras, mitä mä tähän mennessä saan, mutta varmasti se vielä nousee tosta. Uusi Toty jälleen kerranko, ei sentään. Meillä tulee Isco kuitenkin, 86 ja Real Madridin pelaaja, linkkaa loistavasti. Eli tää on nyt aika perfekto tähän. Joo, kyllä. Isco tonne noin diskoilemaan 89 kemistri, sekä ei vielä riitä. Eli tarvitaan vielä boostia siihen. Tänne tulee se Sanchez, elikkä sekin idea olisi toiminut, se Sanchez ja Vidal idea. Mutta tietenkin mä lähdin menemään Real Madridilla enemmän, aika loogisista syistä, koska sieltä nyt tiputteli. Ainakin nyt se oli fiksu valinta, mutta valitaan tänne kuitenkin Inform Sanchez. Kun me aletaan sen strikeriksi, me saadaan jo 97 chemistry ja 91 rating. Nyt EA, annat mulle vaan tänne paremmin liikkaa värpeen, chemistry on fine. Wow, tästä voi tulla jotain spessua. Tänne Marcos Alonson informi, eikö vain? Vitsit, kun se on LVB eikä LB. Se menisi nimittäin LB-nä kyllä RPXkin, mutta LVB-nä, Se vaan vähentää tuolla. Ei se välttä, että LB-näkö boostais, mutta ois ainakin parempi. Nyt, älä EA kuse kemistriä. Anna mulle valioliiga RP, come on. Nyt oikeesti. Linkkaako näistä? Ei kukaan enää mitään maalikkiä. Pakko sit valita tää Kimmich. Please. Luke Shaw. Ei Cedric. Nyt tippuu rating 90. Joka tapauksessa tästä tulee mun korkein rating. Kysymys kuuluu vaan, onko se 90, 89, 88. Tää ei voi olla 87. Tää ei vaan voi tippua enää kolmella ratingilla tosta. Elikkä Cedric tosta noin. Se tonne. Nyt meillä on full chemistry. Ja rating kunnossa. Nyt valitaan vaan korkein rated pelaajaa. Yksi Toty vielä tänne. Come on, ei. Ter Stegen tosta noin. Ei tiputa ratingia edes 89 vielä. Mitä tänne? Ei niin ideaaleja. Me saadaan Koumania, joka on 82 rated Path to Glory. Edelleen 90. Mikä rating tästä tulee? Let's go. No nyt tulee heikompaa. Gonalons ja nyt varmaan tippuu jo 89. Se on silti ihan fine. Ja mä katson, että jos mä saisin vielä... Siisti saada 190 tästä, niin kuin nostaa kolmella mun draftienkkaa, mutta kahdellakin ihan hyvä. 188 mä en usko, että enää millään tippuu, ei nyt koko ajan voi vaan tippua. Mutta niin otetaan nyt vielä toi viimeinen valinta, ja mitä tulee tänne näin? Ei mitään spessua. Oh, 95 Neymar tulee sieltä vielä. Mikä tää drafti on? Siis kun mä en oo yleensä niinku totion aikaa vielä mitään hyvää draftia. Tää on mun eka semmonen niinku superclass full draft. Tää on ihan sairas drafti. Oikeesti, wow, what up. Tervetuloa Neymar. Ja 190. Se on jo hyvä. Se porukka on saanut 190, jopa 191. Se on jo harvinaa, mutta 190 on jo hyvä. Sille ei enää varikset nauraa. Yes, kyllä. Kolmella parani enkä. Mä näytin numeroon 4. Hienoa. 190 full draft kuitenkin. Mä tiedän, ei tää on mikään super harvinainen, mutta se on silti. Mä oon tosi tyytyväinen tähän siitä, että miltä tää drafti myöskin näyttää. Ainoa heikko juttu tässä on tää Cedric. Se vähän pilaa. Saisinkohan mä, jos mä saan hyvän managerin, mikä boostaisi kolmella, niin mä ehkä pelutan sitten Carvajalia RP:nä myöskin. Eihän käsiks tässä kenenkään muun kemi? Ei, että Kompani ei sillä vaan edelleen kympillä, että se olisi vaan niinku Carvajali, joka olisi seiskalla. Mutta se on seiskalla parempi kuin Cedric Fulkemillä. What up? Mikä food drafti?
Loistavaa, loistavaa. Ja tää penkki, Toty Messi, 95 Neymar, 88 Vidal. Et sieltäkin on vielä heittää. Tosta manageria vielä pöytään. Voiko manageri laskea reitingiä? No ainakaan tästä tapauksessa se ei laske. Saanko mä mitään valio, en sanonut mitään valio. Eli mun täytyy kaiken tästä Carvajali, mä haluan full chemistry, niin peluttaa Cedricia ja se ei oo mikään probleema. Se ei oo mikään probleema. Joo, Varane, toi boostaa Varaneen tää kaveri, niin boostetaan sitä 8 chemistrya, noin. Niin, 190. Kyllä kiitos, EA. 4 totyäkö meillä tässä nyt on. Kevin, De Gea, Marcelo, Messi. Ja sit toi uusi just tullut Inform, 95 Neymar. Nice, tää kortti on kans ihan semmonen kevyt. 95 pace, 98 dribbling, 90 shooting, 85 passing. Tämän viikon Team of the Weekissä, wants to watch Neymarin omistajille jälleen kerran. Pientä boostia, siis Neymarkin. No, se pelaa siellä farmiliigassa ja siellä tekee tehoja, joten onnittelut Neymarille siitä. Nyt kuitenkin pistetään nuo instructionit vielä kuntoon, elikkä, keskisiämä stay back, mutta tässä keskellä, hetkone. Ehkä mä pelutan Kevinia tossa tää keskinä tarvii vähän fyysisyyttä. Mä otan jommankumman David Silvan tai Iskon heti pois. Ja laitan Inform Vidalin keskikentälle tohon keskelle. Niin sit mä voin niinku antaa Kevinille vähän vapauksia nousta myöskin. Kumpi pois, Isko vai Silva? Varmaan Isko, kuitenkin -4 reitingiä tällä. David Silva. Ehkä mun tiimi näyttää niinku in-game tältä. Paitsi ehkä mä haluan Kevinin kämiksi, silleen niinku oikeesti se hyökkäävää, superhyökkäävää roolia, tai no super, mut siis hyökkävämpää roolia, sit Eriksen CM:nä. Koska Kevin onkin fyysinä, silleen lähtökohtaisesti parempi CM kuin Eriksen, mutta se on myös parempi cam kuin Eriksen. Et saan sitä käytettyä sen tulivoimaa, ja sit meillä on oikeesti niinku super sabeina, vois sanoa Messi ja Neymar täällä vielä, mitä voisit käyttää silloin, kun mieli tekee. Kyllä! Mä oon erittäin tyytyväinen tähän draftiin. Nyt tosissaan, niin, eli nyt sitten keskisiämä stay back while attacking tosissaankin. Muut seämät oletuksilla, cami stay forward ja hyökkäjät tietty getting behind ja press backline. Jos täällä nyt päättyy mun full draft voittoputki, mikä on nyt 16 matsin pituinen, niin oon mä kyllä vähän pettynyt, että tää on kuitenkin mun paras full draft FIFA 18 ylivoimaisesti. Ei niinku mitään muita voisi verrata, että mulla menee niinku hetki, että mä saan niinku yhtä hyvän draftiin kuin tämän. Ja jos Lacazette tai Sanchez ei miellytä, ne kyllä tulee äkkiä vaihtoon, koska hei Messi ja Neymar penkillä. Et jos Lacazette sä et pelaa hyvin, niin penkki kutsuu, on valmiina siihen. Joka tapauksessa tavoitteena on siis voitto, kuten olettaa sopii. Jos mä feilaan feilaan tässä, että en voita draftia, niin hei, sille ei voi mitään, kaikki putket päättyy jossain vaiheessa, mutta kyllä mä vähän pettynyt on, jos ei niinku vähintään sinne välierään päästä. Jos mentiin mun kahdella ekalla kierroksella sille, että se ei ole disconnect, niin sit on kyllä heikkoa suorittamista. Joka tapauksessa lähdetään seuraavaksi tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-3-3-5 variaatio. Löytyi 9-3 Inform Hazardia tuoretta versio just Team of the Weekissä. Pari totyä, Kane sekä Messi, kovia sällejä. Tosin Kane on vielä päässyt pelaamaan, mutta uskoisin, että se on kova hyökkääjä. On kuullut sitä paljon hyvää ja Messi. No, Messi on Messi. Eli tuolla oli kova hyökkäys. Lopputien menehtynyt hirveästi chiikaa. Mentiin heti häviölle. Heti häviölle 190 food draftilla. No, nopea on myöskin tasottu, että suoraan aloituksesta, että ei mitään syytä vielä murehtia tässä vaiheessa. Ja sit me skipattiinkin vähän maaleja, että vähän aikaa säästäkseni tästä gameplaystä tuli sen sopivan mittainen, niin kuin näette, skipattiin viimeiseen maaliin, eli 8-3 meikäläinen voitti. Nähtiin paljon maaleja, mutta kohtuu suvereeni 5 maalin voitto kuitenkin, että ei mitään sen kummallisempaa valittamista. Mä tässä annan gameplayn pyöriä, mulla on tässä, mä huomasin, kun mä olin jättänyt puhelimella yhden bronzepackin kesken, mun pitää nää itemit laittaa tästä, niin mä ihan parin sekunnin päästä keskityn 100% gameplayhin, okei. Okay. Mutta tässä on enää yksi pelaaja, mikä arvo mun pitää tsiikata. Kuitenkin toka vastustaja pyöri tai tulee tässä näin ja näin edespäin. Noin. Nyt on tää paketti hoidettu, niin voitaisiin puhua vähän tosta meidän tiimistä. 190 food drafti siis. Ihan kiistatta meikäläisen paras drafti ja ylivoimaisesti, mitä mä tänä vuonna saanut. Ja mä saatoin sen mainitakin tossa draftia tehdessä jo, mutta siis en usko, että vähän aikaan tuo myöskään tekemään parempaa kuin tämän, että
tässä mä koitin miettiä sillä alusta asti, siis mä oon nyt vähän muuttanut mun draft-tapaa tehdä tässä viimeisen parin draftin, mä en tiedä, ootteko te huomannut sitä, mutta mä oon koittanut vähän silleen, sanotaanko, miettiä enemmän niin kuin tiettyjä valintoja. Vähän silleen käyttää enemmän järkeä drafteissa. No välillä mennyt vähän silleen niin kuin automaattisesti, tai siis silleen niinku, en mä tiedä, jotenkin mä oon koettanut vähän pistää enemmän ideaa näihin drafteihin. Okei, tässä tuli Valioliiga, Laliiga, siinä mielessä ei niin mielenkiintoinen ehkä, mutta hei, mun paras draftin ei valittamista. Ja tota noin, ekas pelissä mä vielä tein silleen, ne vaatit, mitä mä puhuinkin tossa aluksi suunnittelen tekeväni, mutta sitten tokasta pelistä lähtien mä otin heti kaikki kolme vaihtoa. Se voi kuostaa tuhlaukselta niinku, että mä otan heti pois tota noin Isco, Lacazette ja 90 Silvaa. Niinku, no laadukkaita pelaajia, mutta mä haluaisin tehdä tästä niinku ultimaattisen avauksen, mitä tästä vaan sain, heti kättelyssä. Ja se oli oikea tapa lähteä tähän niinku ainakin tuloksien puolesta, voin sen sanoa. Eli mä sitten otin kentälle Arturo Vidalin informia, tota uutta 95 Neymaria ja tota Toty Messiä. Eli avaus näytti nyt sitten kaikkien kolmen vaihdon jälkeen siltä, että keski-CM:nä siinä puolustavimmassa roolissa, millä mulla oli Stay Back While Tacking, oli toi Arturo Vidal, joka on aivan huikea box-to-box-pelaaja. Tykkää Vidalista, se on joka FIFA aika sitä samaa, mutta taattua laatua myöskin toisin sanoen. Vidal oli siinä keskellä, oikea CM oli Toty Kevin De Bruyne, vasen CM Eriksen. Sitten Caminä, Toty, Messi. Mä koitin Messiä ekas pelissä strikerina, mutta ja totta kai sekin laadukas pelaaja, mutta mun mielestä toi Toty Messin paikka on kyllä, tai paras paikka on kyllä Caminä ehdottomasti. Sitten mulla oli vasen hyökkäjä Neymar, koska Virta the Weak Foot sopisi erittäin hyvin vasemman hyökkäjän tontille, ja oikein hyökkäjä sitten toi Inform 90 rated Alexis Sanchez. Ja näin ikään mulla oli niinku ihan käsittämätön tiimi. Alakerta Toty Marcelo, Path to Glory varaan, Toty De Gea veskana, Kompani ja sekä Cedric oli sitten loppupuolustus vielä ja tota noin, niin voi pojat, siinä oli kova drafti. Mä nyt muokkasin tässä, että tuutte näkemään kans millainen tää oli niinku in-game vielä siitä, kun me päästään tää gameplay loppuun, mutta siis mä muokkasin ja nyt tässä on kyllä tosi paljon punaisia linkkejä, että sen takia just kemistiltäkin mä voin tietenkin lähteä tällaisella draftilla. Tää on niinku nyt 6-8 kemistiltä, kun mä muokkasin silleen millainen tää on in-game, mutta se ei tietenkään niinku mitään merkitystä, niinku mitä se kemi tässä vaiheessa on. Mutta Toty David De Gea oli kyllä vähän pettymys. Mun asenne normi David De Geankin on sellainen, että se ei ole huono, mutta se ei ole mun mielestä myöskään mikään pelin paras. Monihan niinku pro-pela nostaa normi David De Gean sinne ihan, joillain se on ihan lempimaalivahti ja monilla niinku ainakin top 3 maalivahti, sanotaanko näin. Ralf Fährmann tosissakin mä oon sitä ennenkin puhunut, mutta se on nyt tänne myöskin kanssa tosi paljon käyttöä pro-pelaita. Fährmannia myöskin moni käyttää. Paljon suosittu vaikka niinku Manuel Neuer, mutta tota noin, niin mulle toi De Gea ei ollut tänne vaan mikään spesiaali, kun se on liian epätasainen. Silloin se, eikö se ole treittinä se, että se niinku torjuu jaloilla? Mä en muista, mikä se treittin nimi tarkalleen oli, mutta kuitenkin sellainen. Ja siitä on apua, sitten meillä on aivan huikeita seivejä jaloilla ja myöskin niinku refleksitorjujana, mutta toi Toty De Gea, se oli liian epätasainen. 97 veskaksi, mä en tiedä, onko niin reilua niinku arvostaa sitä, koska sillä on full kemia, mutta kuitenkin sillä oli 70 kemia, mikä on niinku ihan tarpeeksi yleensä veskalla, ettei se niin paljon vaikuta. Niin huonoin Toty, millä mä oon pelannut ylivoimaisesti, kun mä oon puhunut niinku, että mielestäni varsinkin tänä vuonna, noista Toty-kortista, millä mä oon pelannut, niistä näkyy se on tietty, tai siis niistä oikeasti huomaa, että ne on Toty, että niitä on niinku boostattu reilusti, mutta DHS ei ollut sitä samaa efektiä, mutta veskoja, niitä on vaan vaikea niinku sille saada sille niinku kaikille toimiviksi, tai sille niinku, että kaikki tykkäisi just samasta veskasta. Esimerkiksi mun lempiveskoja tässä pelissä, yksi niistä on niinku ihan normi Asmir Bekovic. Mä tykkään Bekovicista, Toty De Gea. No jos mun pitäisi nyt lähteä Weekend Leagueen, ja mä pelasin vaikka Weekend Leagueen rahasta, okei, tämmönen outo skenaario, mutta silleen niinku, että se kun olisi niinku rahasta kiinni, niin mä ottaisin, haluaisin ottaa parhaat pelaat. Mä ottaisin enemmän Bekovicin maalin kuin De Gea, Toty De Gean siis, oikeesti. Ei tää huono, mutta niinku, en mä sitä syytä niinku, mutta ei se kyllä oikein hirveästi mitään torjunutkaan, että pettymys. Pettymys. Me ollaan tässä nyt finaali gameplayssä ja tota noin, niin mä olin siis jonkin verrankin tappiolla tässä, mutta sain sitten tehtyä, se oli 90 minsan kohdalla taisi olla toi tasoitusmaali ja sitten jatkoajalle mä luojan kiitos menin menojani ja voittoputki ei pääty vielä tähänkään draftiin nimittäin. Tässä mulla oli sen verran paineita, että mulla oli niin hyvä drafti, että mä todellakin halusin voittaa myöskin tällä, että en halunnut tällä päättää sitä voittoputkea, mutta se ei päätykään. Elikkä nyt on sitten 20 Foodraft-peliä putkeen voitettu, eli 5 draftia yhteensä. Harmi, että viimeisestä 4 voitosta ei tullut mitään erikoista palkintoa, mutta ehkä tänään.
ehkä tänne päätetään tää jakso täydellisiin palkintoihin, koska se niinku käytännössä niinku täydellinen food drafti, niin ehkä ne palkinnotkin on kovia. Mä oon tyytyväinen tohon finaalin comeback, ylipäätään siihen, että niinku pelit sujuu. Lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen food draft sitten tällä kertaa. Kuten mä puhuin, mä näytän vielä nopeasti tämän tiimin tässä, niinku, että millainen se oli sitten itse pelissä parin vaihdon jälkeen, itse asiassa kolmen vaihdon, niin se oli tämän näköinen. Eli kun puhuin, paljon punaisia linkkejä on, mutta tietenkin pelin lähdettäessä kemistri oli kuitenkin satanen, mutta tää oli niinku se ideaali avaus ainakin mun pelityyli, mitä mä näistä sain. Jotkut olisivat niinku ehkä pelottanut David Silvaa ennemmin täällä vasempana semmoinen kuin Erikseniä, mutta mulle Silva on, niinku mä oon ennenkin puhunut ja varmaan tässäkin draftissa mainitsin, niin ennen kaikkea Cammy. Et Cammynä se toimii, mutta Cammyn tontin varas jo toi King Toty Messiin, niin tota noin, niin Silvalle ei jäänyt niin paljon paikkaa. Et Normidraftista olisi totta kai ollut mulla avauksessa ja silleen niin kuin pysynyt myöskin kentällä ainakin ekan puolen, mutta tää drafti oli, tää ei ollut normaali mulle ainakaan, niin tota noin, niin ehkä tää on tuleva normi. Et ehkä mä jatkossa teen tän tyyliä draftia useamminkin, mutta tää oli tähän mun paras drafti kuitenkin, 190. Kerro kommentissa, mikä on sun korkeudet food drafti. Ainakin 191 jonkin varmaan katsojat on saanut, 192 on super harvinainen, niitä on joitain tehty. Mä oon ehkä yhdeltä tai kahdelta katsojat, koska se on niinku kuva ja nähnyt myöskin muualla ylipäätänsä niinku netissä, mutta se on tosi harvinainen. 191 on jo tosi kova tässä vaiheessa FIFAa, mutta niitä kuitenkin on saatu, ja 190, no niitä liikaa on, mutta ei se nyt mikään semmoinen, mikä maailman ennätystaso on kuitenkaan. Et en mä nyt koita niinku sitä liioitella, että kuinka hyvä toi drafti oli, mutta olihan se kova silti, että se oli tosi nautinto pelata. Palkinnot lakaa pitkästä aikaa, että niinku ei ole taas vähän aikaa lakannut, mutta nyt taas lakaa. Ja me saadaan jotkut kaksi pakettia. No ei siinä. Mun store ei ole nyt täynnä päkkää, niin helposti me sitä nähdään. Se on varmaan 50 koon kyllä. Eli Rare Playersi, sama kuin viimeksi. Viimeksi ei tullut mitään spessua, joten ehkä tänään tulee. Mä en tiedä, miten, mikä logiikka tossa on. Tai ei siinä mitään logiikkaa tarvitsekaan, mä vaan toivon, että tulisi jotain hyvää. Se yksinkertaisesti vaan. Eli ekana lähti tästä codepacki auki, sieltä tulee sitä perussettiä, eli ei mitään toisin sanoen. Eihän nämä veskatreeningit taida myydä mitään. Ei kultainenkaan, eikä varmaan, joo, ei varsinkaan HP. Eli mennään sitten discardilla, en ikinä tule tuollaista käyttää. Otan enemmän vaikka 37 coinsia, vaikka se onko paljon, niin silti hei. Coinsit tänne ja heti. Ja sitten tämä 50 comebacki. Mä en nyt tee millään spessupäkkinä, vaan mä vaan katson pakettia suoraan silmin päkkään sen ikoni. Katsokaa ja oppikaa. No ei ehkä ikonia, mutta taulut. No, se ei ehkä benattia. Hetkone. Saatiinko me viimeksikin benattia? Eikö me ainakin jostain näistä saatu? Saatiinko me viimeksikin benattia 84 niin kuin parhaana 50 kovaa? Oliko se sitä edellisestä? Ainakin jostain tämän voittoputken draftissa mä oon ihan saanut niin kuin benattiaan tässä niin kuin tällä taulupelaajana. Eli ei mitään hyvää toisin sanoen, niin kuin 84 nyt ei niin kuin mikään spessu kuitenkaan. Olisiko toinen 84 vähintäänkin, tai Martial tai Jesus tai jotain, mitkä myös kuitenkin ihan ok. Ei ne enää ole niin arvokkaita, mutta kuitenkin vähän. No Heung-min, no, mitä Sonista? Mitä Sonista? Se oli vähän näköisesti Team of the Week-pelaaja, mutta mä en voi edes valita, että olisin saanut sen silloin, koska mä sain sen kertaa kaksi, niin kuin varmaan moni teistä muistaakin. Sitten tulee Goretzka, se on loistava 82 tässä pelissä, ei se varmaan mitään erikoisempaa. Myykseis vähän enemmän kuin niinku normi 82. Kyllä se vähän myy, siis ihan vähän, mutta siis niinku pari 3K. Mutta tota noin, niin pistetään heitä tuonne kuitenkin listoille. Son saattaa myydä ihan vähän kans. Joo, mulla on Tifson tota noin, niin klubissa. Untradeable, en tuolla normisnoilta, mitä myydään sekin tosta pois. Ja sitten on Benattia ja taas Sirikua. Tää on kyllä hyvin samantapainen kuin mun just vähän aikaa sitten saatu draftista 50 comebackia. Eli ei mitään spessua, en tosta nyt niin hirveästi coinsseja saa. Mutta eipä siitä auta liikaa valittaa, kerran sain niin hyvän draftin kuitenkin, se oli hauskaa pelata. Niin siihen päälle edes jotkut palkinnot, niin olisi ollut totta kai kiva pakata jotain hyvää. Viime aikoina draftissa ei ole ollut tuuria, mutta ylipäätänsä kun laskee mun kaikki draft-palkinnot yhteen, niin paljon parempaa tuuria kuin viime vuonna. Niin kuin viime vuonna se eka walkout meni jo about sinne, oliko se kesä, touko, heinäkuu akselille, kun tuli draft-palkinnoista siis walkout. Totta kai mä walkoutteja sain muuten, mutta drafteista niitä ei tippunut, mutta nyt on tullut. Tuli varmaan lokakuun puolella eka walkout drafti, se on tullut yhteensä joku 5, 6, 7, en mä nyt muista mitä. Toki walkout on vähän helpompi, niin kuin varsinkin inform walkoutti.
kuin viime vuonna, koska sitä ratingia on siinä laskettu. Mutta joka tapauksessa, hei, tällainen drafti jakso tällä kertaa. Jos sinusta tämä oli hyvä drafti, jätä tähän videoon myös tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä koko Food Draft soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!